sillä heille ei ollut tilaa majatalossa. Karjamajaan saavuttuaan Maria laskee pienen poikalapsensa seinään. Lempeästi laulaen vanhemmat alkavat tuudittaa Jeesuslasta uneen. Lähellä Joosefin, Marian ja Jeesuslapsen yösijaa on paimenia pellolla vahtimassa lampaitaan. He kummastelevat suurta, kirkasta tähteä, joka loistaa aivan karjamajan yllä. Paimenet kulkevat peltoa pitkin pitäen huolta lampaistaan, ja tähti loistaa niin kirkkaasti. Mutta sitten yhtäkkiä heitä lähestyy toinen, vielä ihmeellisempi valo. Se on Herran enkeli, joka on tullut tuomaan suurta uutista. Paimenet säikähtävät ensin tuota ihmeellistä ilmestystä, mutta enkeli sanoi heille. Ilosanoman kerrottuaan enkeli lähtee johtamaan paimenia Karjamajalle, mistä he löytävät Joosefin, Marian ja seinässä nukkuvan Jeesuslapsen. Paimenet kuvattavat riemuissaan ja onnellisina pientä lasta, tiedeten, että kaikki mitä enkeli heille kertoi on totta. Pian kantautuu Karjamajasta riemuisa ylistyslaulu Jeesuslapsen kunniaksi, ja Karjamajan yllä suuri loistava tähti valaisee maailmaa sen ensimmäisenä jouluyönä.